Ensimmäinen on lukijoiden seminaaro, kudas kansallisen arkiivan ruoda ja ruveta opastamaan meitä, kuinka pitää tutkia omaa sukua, missä pitää alkua se jygeitä tärkeä ruoda, kuinka pitää käyttää hyväksi arkiivodokumentoja, kuinka pitää etsiä niitä arkiivoissa. Missä pitää alkua ja kuinka pitää sitä tärkeää ruodua jatkua edelleenpäin. Ne kaksi seminaaroa me pidimme Petroskoilla, kansallisen arkiivan tiloissa ja periodikan tiloissa. Sen takia minä tahtoisin, kun kai meidän lukijat, tiloajat, karjalaiset, kuten meidän mieltä kiinnittää tämä aihe, kun he käännyttäisivät meidän puoleen, toimituksen puoleen, soitettaisiin, либо kirjoitetta sähköpostan kautta, tavallisen postan kautta, либо tultaisiin tänne jallaan ja sanottaisiin meille, että tahtotaan yhtiötä seminuoraan. Toinen suuri pido on Veskelyksessä piettävy lukijan konferenssi. Sen piemme 23. päivä sulakuutu. Karjalasta meidän konferenssi tulee ympäri Karjaloa. Meille siksi on tilattu kaksi suurta autobussua. I tietäväni meille edukäde pitäisi tiedä, kun ei ole rahvastu lähty meidän yhteen sinne Veskelykseen. Sen takia se jo tahtoisin, kun kai himoniekat kirjoitettaisiin, soitettaisiin, liput tultaisiin ja sanottaisiin, jäävittäisiin, niin kuin me tahtomme yhtyä lukijon konferenssiin.